Tervehdys. Suomen ekokatastrofit osa 1. Aikaisemmin keväällä kerroin Pontuksen kanavasta Lappeenrannassa. Siellä yritettiin kaivaa Saimaan kanava tai samoille seuduille, missä nyt on Saimaan kanava, ilman sulkuja kanavaa. Onneksi se ei onnistunut. Olisi voinut käydä näin. Eli ollaan Kainuussa Ristijärvellä Hiisijärven entisellä pohjalla. Nykyisin Hiisijärvi on tuolla takana. Eli täällä kävi Härkösen veljeksille semmonen pikkunen juttu, että ne yritti kaivaa tuota täältä lähtevää väylää vähän leveämmäksi, että sais tuota myllyt pyörimään ja saisi täältä vähän peltotilaa lisää. Siinä projektissa kävi sit niin, että vedenpinta laskikin 14 metriä. Jos Pontuksen kanava olisi Lappeenrannassa onnistunut, niin kuinkahan paljon Saimaan pinta olisi laskenut. Oh, katsotaan toistepäin. Tosiaan siellä on Hiisijärvi, jonka pinta oli aikaisemmin 14 metriä korkeammalla. Nämä kaikki on ollut järven pohja. Nyt ei joku kuivaa hiekkaa jäljellä, joka on muuten tuota erittäin upottavaa ja tuommoista ihan tomua hiesua. Mutta on tänne hyvä uimaranta saatu. Tällä kertaa näin päin. Siellä on infotaulukin tuolla lähtöpaikalla, mutta katsotaan ensin tätä paikkaa ja lopuksi vasta käydään katsomassa tarkat vuosiluvut ja kaikkea muuta, mitä täällä on kerrottu. Kauhia tuuli. Meinaa ukkosta nostaa ilmeisestikin. Tai ainakin sadetta. Mutta siellä on Hiisijärvi. Ja siellä on Hiisijärven pohja. Tuolla on itse asiassa kivessä. Mennäänpäs komento takaisin. Samalla koitan suojella mikrofonia tuulelta, mutta voi olla aika epätoivosta. Täällä on nimittäin melko kohtuullinen tuuli ja välillä nousee semmonen Darude Sandstormikin täällä. Hiekkamyrsky. Täällä on ajeltu jollakin härpäkkeellä ilmeisesti tasattu tätä. Vähän näyttäisi siltä. On muuten aika raskasta kävellä tämmönen upottava hiekka. Pöly oikeastaan. ...1761 Hiisijärven vedenpinta laski 14 metriä. Järvi oli ennen 20 kilometriä, 4 kilometriä laaja, 13 kilometriä pitkä ja 21 vanhaa syltä syvä. Kotiseutuu juhla 1962. Tosiaan tuolta päin löytyisi sitten info. Uimapaikkahan tää on oikein hyvä. Ja onkohan nää niinku tuota lentopallokenttiä, mitä tänne on rakennettu. Tuolla on ilmeisesti saunaa ja vähän kaikkea muutakin piharakennusta. Mutta katsotaan se infotaulu, joka on suunnilleen tuolla. Siellä olisi tosiaan Hiisijärven purkaus. Eli tuo musta reuna-alue on se, mikä on ollut ennen järveä. Ja nyt on nuo jäljellä, mitkä on sinisen. Ja tuossa käytiin äsken. Joten oltiin niin kuin melkeinpä, voisi sanoa, keskellä entistä järveä, Hiisijärveä. Suomen ensimmäinen luonnon katastrofi. Nykyisin sanotaan kai ekokatastrofi.
Hemijön kaltaiseksi ärjyväksi kymiksi syöksyen kulutusherkän harjumännikkään. Samuli Paulaharja kertoo, kuinka kalat olivat jääneet korvistaan puiteoksiin ripulla. Kymmenesosa järvestä jää jäljelle. Mutta löytyi sieltä sitten järvimalmia ja se työllisti sitten jonkun verran porukkaa. Ja sitten on myös tarujat, mitä siinä tapahtui, kun kaivettiin. Mutta siis periaatteenahan oli saada niinku peltotilaa lisää. Ja sitten myllylle vähän paremmin juoksutusta, mutta siinä kävikin sitten silleen, että Erkki Paavali ja Pentti Härkönen oli tietysti joutu käräjille tuosta ja joutuvat jopa korvaamaan yhden kappaleen myllyjä, pyhäntäläisten myllyjä, 33 tervatynnyriä ja 13 syliä tervaspuita, ties missä, mutta ei niille sen enempää tullut korvattavaa. Ainoa vaan, että on sattu olemaan myös helatorstai, mutta se oli jo ehtoa puolella, niin ei tullut sitten tuota sapaattirikkomuksesta jalkapuuta tai jotain muuta vastaavaa. Mutta tällainen oli Hiisijärven purkaus. Ei kannata kaivella ojia leveämmäksi soraharjussa. Kyllä siellä tuulee. Siellä tulee itse asiassa auto jostakin. Ei ihme kyllä ole jäänyt kiinni. Katsotaan, mitä seuraavaksi keksitään ja missä. Pistäkääs kanavaa tilaukseen, jos omituiset oudot paikat kiinnostaa. Morjens!